Hyvää huomenta Japanin ja tarkemmin sanottuna Kyoton kaduilta. Tällä hetkellä sää näyttää ihan loistavalta. Tää on yksi parhaimpia päiviä tähän mennessä. Lupaa jopa 15 astetta lämmintä, et ihan sika hyvä sää tulossa. Vitsi mä oon innoissani. Niin mun mielestä aurinko saa sut niin onnelliseksi kuin ollaan voi. Vaikka mä oon onnellinen siitä, että mä oon Japanissa, mutta siihen aurinko vielä päälle, niin että alkaa hymyilyttää. Tänään on muutama aktiviteetti tiedossa. Ainakin ensimmäisenä suunnataan tonne Kyoto Toweriin, mikä näkyy jo tässä meitä ihan vastapäätä. Konnichiwa. Can I get one ticket for adult? Arigatou gozaimasu. Näistä voi katsoa läpi ilmaiseksi. En tiedä kuinka hyvin näkyy teille, mutta aika hyvä näkymä täältä. Jos katsotte tarkkaan, niin tuolla näkyy Mount Fuji. Näkyy aika hyvin näiden lasien läpi. Kattokaa, tuossa näkyy Shinkansen. Just vissiin lähtee Kyotosta. Toi on niinku semmonen, mikä on pakko testaa jossain vaiheessa täällä Japanissa ollessa, että se on niin, kuulostaa niin cool, kun se on kuitenkin aika nopea tai tosi nopea juna ja kaikkea, niin jossain vaiheessa hyppään Shinkanseniin eli Bullet Trainiin tosiaan. Damn, on kyllä hyvät näkymät. No ihan varmaan mihin pitäisi suunnata seuraavaksi, mulla olisi niin monta aktiviteettia Kyotossa mitä tehdä. Ai melkein meillä istua tähän. Mutta kaikki ei pysty tehdä saman päivän aikana. Niin Kyoto on kuitenkin tosi iso paikka, niin ne alueet, missä mä haluan käydä, on aika kaukana toisistaan, niin ei huvittaisi käydä niinku yhdessä paikassa ja mennä ihan vastapäiseen paikkaan, vaan pitää ne sillä samalla alueella ja just käydä niissä sen mukaan, mikä on tietyllä alueella. On kyllä aika siistiä, kun näkee näitä paikkoja, missä niinku on itse käynyt jo, missä tulee käymään vielä. Täällä Kyotossa ollessa, niin näkee ne vähän niinku eri tavalla. Konnichiwa. Can I get this one? Yeah. Tulin burgerille. Tässä on tämmöiset hanskat. Mä en tiedä, onko tää ihan vaan hygienian takia vai onko tää tosi tulista tai jotain. Niin en tiedä mikä keissi, mutta laitetaan nyt nää hanskat käteen. Tässä näyttäisi olevan sipulia, jotain soossia ja pihviä ja juusto. Wagyu-burgeri tosiaan. Se oli ihan hyvä ateria, nyt on täyssulo ainakin. Mä oon huomannut kanssa, että mä oon aika dehydrated, eli niinku en juo tarpeeksi vettä käytännössä. Mä oon niinku joinain päivinä mä oon ollut juomatta ja sitten yhtäkkiä mä huomaan illalla, että en oo juonut yhtään vettä. Niin nyt tän päivän tavoite juo vettä kanssa. Ja nyt jää tänne hetkeksi istumaan ja editoimaan vähän sen, tässä on aika hyvä paikka. Olemme saapuneet meidän määränpäähän ja antakaa kun mä sanon, että mä aliarvioin tän helteen, tän matkamalaukun raahaamisen yhdistelmän. Niin kuin täällä tuntuu, totta kai kun mä en ole tottunut vielä tähän lämpöön, että täällä on yli 12 lämmintä ja tää matkalaukku oli kyllä yksi kunnon työmaa ja raahata tänne mukaan. Mutta katsotaan oliks tää nyt kaiken tän raahaamisen arvosta. Toi puisto oli isompi kuin mä ajattelin ja oli oikeasti ihan kauniskin paikka. Mutta 1000 jeniä oli mun mielestä ehkä hinnaltaan vähän yläkanttia ottaen huomioon, että kaikki nämä muut huikeat nähtävyydet, mitä mä oon nähnyt jo Kyotossa, on ollut joko ilman siitä joku 500 jeniä ja siinä mielessä oli vähän kallis ja toi matkalaukku oli kyllä ihan niinku perseestä vetää siellä, kun se oli hiekkatie. Niin se ehdottomasti toi mun kokemusta alas. Ja tää on vähän niinku kaukana muista Kyoton nähtävyyksistä, niin mä itse sanoisin, että tän voi skippaa. Et jos vertaa muihin nähtävyyksiin, 1000 pointin shrine tai no kaikki temppelit tai bambuumetsä, mihin me mennään vielä, niin kyllä mä ehdottomasti koen, että ne on hienompia nähtävyyksiä kuin tää. Et tän voi mun mielestä jättää välistä.
Mä nyt tässä mietin, että menisikö taksilla jopa tonne vai metrolla. Taksit on kuulemma aika kalliita täällä. Mä katsoin, että se olisi 16 €. Mutta se menisi kyllä aika suoraan sinne mun seuraavaan kohteeseen. Siis mä toivoisin, että mä vitsailisin. Kun mä sanon tän, mutta nämä metrokäytävät täällä maan alla, missä kävellään, tuntuu ihan fever dreamiltä. Niin kun nää on niin pitkiä. Meet metrolla paikasta A paikkaan B. Sit sä haluat vaihtaa metroa, niin sä kävelet yhtäkkiä 2 kilsaa. No ei nyt niin paljon, mutta tekit tuntuu, että sä kävelet melkein kilsan niin kuin metrosta toiseen. Jotenkin tosi inhottava fiilis, kun ajattelee, että pääsee suoraan uuteen metroon. Mutta se on oikeesti tosi pitkä matka, mikä kävelee siinä välissä. Katso taas. Mitä ollaan kokattu tällä kertaa? Työpiste. Vitsi, mä tarvitsin kyllä hyvän työpisteen, että jaksais niinku tehdä useamman tunnin niinku duunia puttien, kun toi työpiste on niin raffi ollut. Niin mun alaselkä on vähän fucked up ollut joinain päivinä. Ihan vaan sen takia. Katsotaan vielä ikkunasta ulos. Ihan hyvä maisema. Sain korkeimman kerroksen. Ja WC. Ihan clean. Lattiassa jotain mustaa, mutta muuten nice. Ihan hyvä. Tää taisi olla 29 € yhteensä. Sitten piti maksaa tuossa alhaalla 4 € joku kaupunkimaksu. En ollut tosiaan maksanut aikaisemmin missään, mutta ehkä se ei ole Airbnb:ssä pakollinen. Mut esim. Osakas ei ollut mitään kaupunkimaksua, ehkä se oli Vakiotan kaupunkimaksu. Se oli 4 €, eli joku 31 € yö. Et ei oo paha just mun budjetissa. Nuo bussit on kyllä rankkoja paikkoja. Tää ulkona on nyt 18 astetta lämmintä. Lämpimin päivä tähän mennessä, ja tuolla bussissa ei oo minkäänlaista ilmastointia. Tai ainakaan huomannut, että olisi ollut. Siellä on ikkunat, mitkä voi avaa, mutta sitten kun se on ihan täynnä ja haisee pahalle ja ei oo ilmastointia, niin se kyllä hittaa. Nyt vihdoin Nichi linnaan, johonkin linnaan. Kaikki ottaa kuvia jos mun takana olevasta jutusta. Onko tää hienompia niin kuin tuolta täältä puolelta? On se vissiin. Kengät taas pois. Tuo ääni, mikä täällä kuuluu noista lattian nauloista, mikä on aika cool. Kuulostaa vähän linnunlaululta. Oli ihan hieno linna. Yllättävän iso jopa. Siellä oli niinku tosi monta huonetta ja tosi monta käytävää. Nyt jatketaan matkaa tänne puutarhaan. Monet näistä nähtävyyksistä, missä mä oon käynyt, on sillai just tämmösiä puistoja ja puutarhoja. Ja musta tuntuu, että totta kai kun nyt on maaliskuu, niin nää ei ole vielä kukkinut yhtään mitkään, eikä ole vihreänä yhtään mitkään, niin mä tavallaan missaan sen parhaimman kauden, kun mä oon liian aikaisin näissä nähtävyyksissä. Mutta eikä me päästä sitten jossain vaiheessa nähtävyyksiin, jossa on paikat kukkinut, kunhan vaan mennään vähän myöhemmin niihin. No on nää niinku silti ihan näyttäviä nämä puistot ja puutarhat. Tää linna-alue on aika massiivinen. Sanoiko joku massiivinen? Tiedättekö mikä muu on massiivinen? Me ollaan nyt tossa. Me ollaan käyty niinku tää alue aika lailla. Niin tuolla on melkein samankokoinen alue tän sillan toisella puolella. Hienot nämä kaiteet. Mä en tiennyt, että nämä on keksitty Japanissa jo monia satoja vuosia sitten, tän tyyppiset kaiteet. Tuolla näkee noita kersikkapuita, siis kukkapuita, kersikkapuita. Miksi noita nyt kutsutaankaan Japanissa, en itse asiassa tiedä. On kyllä iso tää linna-alue. Mä yllätyin vähän. Mä ajattelin, että mä tehdään pikaisen tourin tän läpi. Ei tässä nyt kauheasti voi mennä, mutta kyllä tässä varmaan helposti 2 tuntia saa menemään, jos menee semmoseen hitaaseen tahtiin. Tuo ravintola, mihin mä olin menossa,
on nykyään sen verran suosittu, että sinne tarvii varauksen etukäteen. Ja mulla ei tietenkään ollut varausta, mutta mä katsoin Uber Eatsistä, että sieltä pystyy tehdä varauksen, sieltä pystyy tilaa etukäteen. Kun mä tilasin sieltä mun hotellille suoraan, niin mä kävelin menen ravintolaan turhaan, mutta ei se haittaa, kun hän kuitenkin testiin sen aterian, mistä mä oon innossa, niin toi on aika hypetetty. Ja on huikeet arvosanoja toi hampurilaispaikka, mihin mä olin äsken menossa. Niin mä oon innossani siitä ja nyt mä oon kaupassa ostaa ruokajuomaksi Pepsin. Miettikää, nämä Pepsit maksaa 100 jeniä, mikä on alle euron. Aika nice. Konnichiwa. Arigato. 7771. 771. Yeah. It's okay. Yeah. Okay, thank you very much. Arigato. Nyt on hype. Siis mä oon ottanut tätä nyt monta tuntia. No niin, ruokatestiin. Tuli kyllä hyvä mieli tosta Uber-kuskista, kuulosti niin mukavalta äijältä. Täällä on 2 ranskalaiset, 2 burgeria, sai 2 yhden hinnalla. Juomaa ei ollut, niin mä hain Pepsin tosiaan tosta toisesta paikasta ja maksoi joku 3300 jeniä, eli noin 20 €. Et aika kallis totta kai burgereista, mutta nää on bagu-burgereita, niin nää voi olla ihan sika hyviä. Ranskalaiset, nää on vähän, on aika lämpimiä vielä. Tää on se, missä taika tapahtuu. Burger reveal. Mä otin siihen cheddarin, piti lisää erikseen, että cheddari maksoi jonkun extra 2 €. Et aika kallis setti, mutta nyt näyttää asialliselta. Ja siellä on alla jotain suolakurkkuja ja en tiedä mitä muuta. Mä odotin vähän enemmän näin kalliilta burgerilta. Se on ongelma, kun asettaa odotukset liian korkealle, niin sitten pettyy, niin pessimisti ei pettyisi. Mut nyt kun mä oon Japanissa, niin mä oon tosi optimistinen. Se on mun uusi mindsetti. Nyt on kyllä hyvä tapa aloittaa päivä. Ihan hiljainen tähän metsä kanssa. Täällä ei niinku mitään ääniä. Just kuulee, kun ihmiset kävelee. Pitäisi saada aikaisemmin näihin nähtävyyksiin. Niin näkis nää niinku tyhjinä ihmisistä, mutta jotenkin niin vaikea herää joskus 4 aikoihin, kun on monena yönä mennyt nukkumaan. Vasta joskus tiedättekö 10, niin sä heräät 4, niin se seuraava päivä on ihan perseestä olla väsyneenä, vaikka pääsisikin näkee tämän niinku tyhjänä. Mutta siinä on vähän puolensa ja puolensa. Mutta se on paha, jos mä olin niinku pidempään just Kyotossa, vaikka viikon tai 2 viikkoa. Sit mua haittaisi herää vaikka kuin monesti aikaisin. Mutta kun on vaan 3 päivää ja herää joka päivä aikaisin, niin sit tulee aika kokattu fiilis. Täälläkin on tossa vaihteeksi niin monta temppeliä, että en kyllä aio mennä jokaiseen. Et ei tuokaan nyt kallis oo, 3 €. Mutta se, että mä käyn jokaisessa temppelissä, joka maksaa erikseen 3 €, niin yhtäkkiä se on yli 20 €, kun täällä on ihan sikamonta semmoista pienempää temppeliä. Mä ajattelin käydä siinä isoimmassa, mikä oli tossa bambuumetsän lähellä, mut eksyin vähän raiteilta. Mä en oikein nähnyt kahvinkonetta veden päällä tommosella laitteella, mutta tossa on kans toi Togetsuguo Bridge-silta. Se on ihan cleanin näköinen. Mä mietin enkä, onko se kuuluisa jostain, mutta se on vissiin vaan kuuluisa silta, et ei se oo mistään tietysti just kuuluisa. Ihan hyvän näköinen. Mä en tiedä ylitänkö mä sitä vai en, kun tuolla mun takana olisi kuitenkin vielä nähtävyyksiä. Vaikeita päätöksiä. Tää on niinku kimono forest, vaikka eihän nyt oikeesti mikään metsä on, vaan
Tää on tämmösiä taideteoksia niin sanotusti. Mä en tiedä miksi näitä kutsuis oikealta nimeltään. Ihan kiva tämmönen pikku spotti keskellä tätä katua. Mä tulin tähän Arashima Main Streetille. Se on niinku ruokaa, ravintoloita, pikkukauppoja, et ei oo kauhean iso street. Jos mä oikein ymmärrän, niin se loppuu jo tohon. Et tossa on se silta heti näkyy tossa, niin ei oo iso paikka, mutta eikö tästä mulle ruokaa löydy. Mä tajusin tässä tätä fried chickenia syödessä, että mähän on yli joka video syönyt fried chickenia, kun tää on niin hyvää. Mä tiedän, mä tykkään tästä, että on helppo syödä, helppo ottaa, kun tätä saa yli joka paikasta. Ja se on sillä ollut melkein mun vakio. Et pitää yli pakottaa itteni olemaan ottamatta fried chickenia, koska mä nyt oon legit joka päivä. En ihan joka päivä, mutta joka toinen päivä vähintään syönyt tätä. Arigatou gozaimasu. No niin, green tea vanilla jäätelötestiin. Ihan hyvä. Hoppaa. Hoppaa. Täällä onkin näyttää, että mä olisin jonkun kotona. Toskin oli vessa, niinku mitä? Tuntui jonkun kodilta. Tää temppeli oli yllättävän pieni. Temppelin ja tänne Gardeniin, mikä on tossa, mihin mennään seuraavaksi päässä 800 jenillä. Eli joku 5 euroa, ei ollut paha. Mutta tän temppelin voisi tyyli jopa skippaa, kun se näkee tossa Garden. Niin mä näen sen tosta Gardenista ihan ilmaiseksi, niin se on vähän niinku... Tässähän tulee semmoinen ylemmyyden tunne, kun itse on täällä 300 jeniä maksavassa temppelissä ja muut on tuolla alapuolella. Ja cool, kun tästä puistosta pääsee suoraan tohon bambuumetsään. Mä taisin tässä kävelläkin tässä jo aamulla ohi. Mä taisin valittaa siitä, että aamulla oli paljon turisteja ja nyt on yli tuplan määrä. Mut meikä suuntaakin jo seuraavaan kohteeseen. Toi bussi siis oli ihan täynnä. Viimeksi ollut noin täydessä bussissa vuonna 85, kun pakenin talvisotaa, mutta ei siitä sen enempää. Jotenkin tuntui, että oli niinku tosi hidaskin sen lisäksi, kun oli niin täynnä ja ahasta ja kaikkea. Mutta nyt ollaan menossa Ninsekai. Otas mä katon sen nimen. Mä en muista enää, siis nämä nimet on aika vaikea muistaa jotenkin, kun tuntuu, että ne vähän niinku, kun ei mitenkään oo paikallisia ite, niin sekoittuu sillä joukkoon, mutta katsotaan Nishiki Marketille. Tää on vissiin aika suosittu marketti ja siellä on kauheasti tekemistä ainakin ruoan suhteen. Älkää antako noiden perunoiden ulkonäön hämätä. Luulin, että se on sipsejä. Ne on oikeesti makeita. Itse asiassa sillai, nää ei oo sipsejä. Tiesittekö, että jotkut hedelmät ja marjat ja tommoset on niinku tosi kalliit Japanissa, just vaikka tossa oli mansikoit. Toi pieni asia on 10 euroa. Kun niitä on niin vaikea saada Japanissa, niin ne on tosi kalliit totta kai. Ne on vähän niinku luksustuja, mun mielestä joku meloni tai joku kiivi, niin ne on ihan sikakalliit. Niin voit joutua maksaa 50 euroa yhdestä melonista. Täällä on kaikenlaisia ruokia ja pakko kyllä myöntää, että mun päässä mä vertaan tätä tosi isosti Dotonboriin, koska se oli aika samantyyppinen. Tällähetkinen ruoka, mitä mun tekisi mieli, olisi sanottuna pizzaa. Niin kuin semmonen mättöpizza nyt hittais. Tossa olisi mäkkäri, mutta se ei ole ihan pizzaa, se on ihan muuta. Mä en tiedä, miksi mä aloin vertaa sitä pizzaa, mutta
pizza olisi niinku ihan mikä vaan mättöpizza olisi niinku mua. Tää näyttää hyvältä. Tiedätkö mitä? Mennään donitseille. Nyt mennään donitseille. Makso 1000 jeniä. Katsotaan onks nää parempia kuin Krispy Kreme. Muita donitseja mä en ookaan vielä maistanut tällä reissulla. Tää on niinku normisuklaa. Tää oli joku ihme suklaa pähkinä monsteri ja tää oli vissiin niinku kinuski. Mä en tiedä, tää maistuu vähän siltä. Tää on semmonen, minkälaisia donitseja mä teen kotona. Where are you sitting here? I'm sorry, my bad. Musta tuntuu lohipaalta, että mä veitän sen paikat. Mut jos siinä on varattu ne jollain rätillä paikka, niin en voi tietää, että se on joku paikka. Plus mä olin ennen niitä jonossa. Maksoin ja ostin noin sit ennen niitä. En tiedä, voiko varaa paikkaa, jos oot vielä asiakas. Mä oon donitsi-intoilija. Mä rakastan donitseja. Niin mä tiedän mikä on hyvä donitsi ja mikä ei. Ja toi ei ollut hyvä. Toi ei ollut hyvä donitsi. Se on niinku mid-donitsi. Ja toi paikka oli kyllä niinku hienon näköinen. Nyt mä olin löytää jonkun... No pizza ois niinku vieläkin mielessä, mut joku lihasa juttu kelpaa. Mä otin tämmösen massiivisen kanafileen. Mä en tiedä... Tai en tiedä, onko tää file vai mikä. Otas mä näytän teille. Niin hyvin kuin mä pystyn. Tää on mun käden kokoinen ja vähintään. Sanoisin, että joku 250 grammaa, 300 grammaa kanaa. Tuoksuu hyvälle. Tuossa oli tyyppi jonossa suositteli sanoi, että me syötiin tätä eilen, on sika hyvää, niin katsotaan onko tää ihan sika hyvää. On hyvää. Melkein voisin mennä takaisin ottaa toisenkin, tää on niin hyvää. Voisin ottaa spicin ehkä jopa. Tää oli kans vaan joku 700 jeniä, mikä on femman suunnilleen, alle femman. Tälleen reissun päällä mä ymmärrän hyvin, että miksi monilla on niinku vaikeuksia saada proteiinit täyteen, koska niin moni syö just ulkona ruokia. Ne käy ulkona syömässä ja totta kun syöt ulkona, niin ei siinä oo niinku kauheasti proteiinia kuin se lihan määrä. Esimerkiksi jossain vaikka meet mäkkäriin, no meet jonnekin kunnon ruokapaikka, missä saat vaikka kanariisin tai jonkun kanapastan tai jonkun tommosen, niin ei siinä oo kanaa kuin sillä 200 grammaa ja ei se millään riitä, jos syöt 3 kertaa ulkona, että siitä tulee niinku tyyli 80 grammaa proteiinia, niin tosi vaikea ehkä saada proteiinit täyteen just kun syö vaan ulkona. Mun mielestä tahalteen hommata tosta kaupasta proteiinipatukka ja vetää niitä niinku useampi päivän aikana tai proteiinijauhetta. Mut mä en halua tehdä semmoista, mä haluan nauttia tästä reissusta. Mä haluan syödä, proteiinipatukot ei oo kauhean hyviä yleensä. Mä haluan syödä semmoisen jatkuvasti ja miettiä sitä proteiinin saantia, kun tällä hetkellä mä en ole treenannut vielä kertaakaan. Se on vielä työn alla. Et tuossa mun hotellin lähellä, mun mielestä Kilsan sateella taisi olla kuntosali, niin jos mun tulee semmonen energiapiikki, niin mä voisin mennä sinne, mut just että mä oon niin puhki fyysisesti näistä päivistä, että siihen päälle kun pistäis vielä kuntosalin, niin se kyllä hittais ja kovaa. Ja ei niinku hyvällä tavalla. Mä olisin voinut enemmän teille tuolta marketin kauppojen sisältä, mut musta tuntuu, että se oli vaan niinku samaa kamaa eri ulkokuoressa. Vähän niinku suurin osa suomalaista, ketä mä tapaan Suomessa. Katos, me ollaan jo hotellilla. Let's go! Kääntyyks tää? Let's go! Meikän seuraava aktiviteetti on lämmin kylpy. Huhhuh. Tuntuu kyllä hyvältä olla taas oma huone. Mulla oli tosiaan 2 yötä. Mä olin semmoisessa kapsulihostellissa, et ei se ollut niin paha kuin semmoinen normaali hostelli, missä vaikka jotain niinku iso huone, vaikka 6 muun tyypin kanssa, mutta oli silti aika... Tai niinku siinä on se, että ei se nyt oo niinku ihan kauheeta, on se niinku ihan fine. Mut jotenkin se, että ei oo sitä omaa tilaa, että sä jaat jonkun ison tilan ihan tuntemattomien ihmisten kanssa. Totta kai siinä on se pieni tila, se kapsuli, mutta sä jaat kuitenkin sen tuntemattomien ihmisten kanssa. Siinä on se mun mielestä turvattomuus. Ja totta kai ne kaikki muutkin on just matkailijoita. Ne on samassa tilanteessa kuin sä, hyvin todennäköisesti. Mut et sä tunne niitä. Ei sulla ole mitään hajua, ketä ne on. Niin mun mielestä siinä on se. Ja sit kun siellä on kuitenkin ne yhteiset tilat, missä kaikki pitää käydä vessassa, suihkussa, jne. Niin sekin on sillä lailla, että mä olin olla omassa rauhassa. Ja sit kun siellä ei edes ollut mitään työpistettä, mistä tehdä töitä, niin se oli vähän rankka.
Mut kyllä niinku pari yötä menee aina noissa, että säästää vähän rahaa. Että se ei ole niin paha. Ja mä mietin itse asiassa, pitäisi mun olla vielä 3. yö siellä tämän mun tokan yön jälkeen. Se oli ihan fine, se meni. Se oli niinku, mä selvisin siitä, ei ollut niin paha oikeesti. Mut just, että mä olin jo varannut tän, niitä oli kyllä nice. Aika suunnalta iltapalalle. Ja sanotaan, että tää meidän paikka, mihin mennään, on aika tulinen. Aika cool, kun tässä näkee koko keittiön. Kaiken mitä tapahtuu. Iso menu. Varmaan otan vaan ton halvimman raamenin, koska periaatteessa tässä maksaa tosta showsta. 3000 raamenia, ja 3000 jeniä yhdestä raamenista on niinku 20 € raamenista, mikä on nyt crazy work. Et se maksaisi näin perusraamenista noin paljon missään paikassa, paitsi jos siellä on show mukana. Täällä oli tämmöset hienot vessut. Nappas mun puhelimen laita tonne ylös kuvaamaan, niin mä hain sillä materiaalia. Näette varmaan mun ilmeestä, että musta tuntuu, että mun kulmakarvat palaa. Se oli oikeastaan aika kuuma siitä läheltä. Tässä on nyt mun liha ja nuudelit ja vesi. Aika hyvän näköinen ateria ja tässä on kyllä ehdottomasti paras osuus toi show. No, en oo syönyt vielä, ehkä tää on oikeesti ihan sika hyvää, mutta on kyllä vähän pieni liha. Näissä raameissa on aina tosi pienet nää lihat. Niin tää on legit joku maks 50 grammaa. Et ei kyllä näillä raamenilla tuu proteiinit täyteen. On hyvä. Kyllä tää niinku ehdottomasti on tää show, mistä täällä maksetaan ja tää tunnelma. Niinku täällä on semmonen hyvä meno koko ajan mun mielestä. Nää on tosi mukavia nää työntekijät täällä, niinku ne puhuu englantia. Tuossa oli äsken näytti ohjeita niinku lapulta. Niin ne oli suomeksi, mikä oli aika yllättävää mun mielestä. Ja pitää antaa loppuarvosana sit kun lähetään täältä. No nyt se koktaa jotain tossa. Oli yllättävän hauska kokemus, että pakko myöntää, että mä en odottanut kauheasti, mutta se ylitti mun odotukset rehellisesti sanottuna. Että totta kai just 20 € tommosesta tosi perusraamenista oli ihan sikana, mutta siinä maksettiinkin siitä showsta ja mä sanoisin, että toi oli semmonen, että sä menet sinne kerran, sä et ikinä mene sinne, kun ei se ollut niin hienoa, että sä haluat uudestaan mennä kokea saman. Ja mitä raameniin tulee, niin mä oon mun mielestä syönyt 4 raamenia tässä reissun aikana, niin toi oli sillain 3. niistä 4, et ei ollut mikään ihmeellinen tosiaan. Ainoa fiilis, mikä mulla tuossa lopussa tuli justiinsa, että mä mietin, että siinä oli kauheasti ihmisiä just ystävien kanssa, perheiden kanssa viettämässä laatuaikaa. Ja mä oon kokenut niin paljon asioita täällä Japanissa ollessani, mutta mulla ei niinku ollut ketään, kenen kanssa jakaa niitä kokemuksia. Ja tossa tuli semmonen, että nyt mä oon niinku yksin täällä syömässä. Ja kaikki muut oli niinku nauroi yhdessä, söi yhdessä, koki sen jutun yhdessä. Niin mä koin sen yksin. No teidän kanssa, kun te katsotte näitä videoita. Mut silti tuntui siltä, että olin vähän niin kuin yksinäinen siinä tilanteessa. Ja semmoista se on, kun päättää lähteä yksin ihan minne tahansa päin maailmaa. Et tuntuu välillä yksinäiseltä. Et totta kai mä oon tavannut paljon ihmisiä, mut en oo tehnyt vielä mitään pysyviä tuttavia tai ystäviä tähän mennessä. Mut joka tapauksessa mä lopetan videon tähän. Uskokaa itteenne, niin voit saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!